Hei ja tervetuloa! Esittelemme tällä kertaa Cisco XDR:n, joka on kehittynyt ratkaisu uhkien tunnistamiseen ja torjumiseen. Se on suunniteltu antamaan tietoturvatiimeille nopean, tarkan ja älykkään tavan reagoida uhkiin. Cisco XDR nopeuttaa uhkien havaitsemista ja torjumista nykypäivän monimutkaisessa digitaalisessa ympäristössä vertailemalla tietoja eri lähteistä, päätelaitteista, verkosta, palomuurista, sähköpostista ja käyttäjiltä. Talosin uhkatietoihin perustuva XDR täydentää havaintoja kattavalla analytiikalla, vähentää virhehavaintojen määrää ja auttaa tekemään järkevämpiä päätöksiä. Cisco XDR varmistaa nopean ja tehokkaan reagoinnin häiriötilanteisiin kuratoidulla automaatiolla ja orkesteroinnilla. Se integroituu saumattomasti Ciscon ja muiden valmistajien tietoturvatuotteisiin ja suojaa kattavasti koko ympäristöä. Cisco XDR havaitsee ja torjuu uhat tekoälyn avulla jo ennen kuin ne aiheuttavat vahinkoa. Lyhyesti sanottuna Cisco XDR mullistaa tietoturvatiimien toiminnan tekemällä siitä nopeampaa, älykkäämpää ja turvallisempaa. Tämä video on lyhyt yleiskatsaus Cisco XDR-ratkaisuun. Saat lisätietoja Cisco Security Hubista. Tutustu kattavaan Cisco Security-ratkaisuvalikoimaamme ja ota yhteyttä TD-SYNNE:n asiantuntijaan luotettavaan Cisco Security-ratkaisujen jälleenmyyjään.